jotakin tiellasta. No mitä? Mä ei mitään. Ei oo, kerro vaan. Mitä sulla on mielessä? No kaikkea tosi diippii. Vähän niinku, et paljon kello on. Onks täällä jääkaapissa mitään? No eiköhän se oo jo sen verran, että äiti ja Jiri pitäis olla häipyny. Tuu. Toivottavasti Violalla oli kiva ilta. Mä ainakaan kuullut, että se tuli vielä kotiin. Paitsi kengistä päätellen se on tullut. Ja silloin seuraa. Joku tyttö. No, huomenta. Huomenta. Moi. No, onks meillä jotain syötävää? Joo, siellä on leipää ja muroja. Me ehittiinkin jo syömään. No, otat sä muroja? Haukutteleva tarjous. Mut mä taidan mennä, ettei sun mutsi saa sydäriä. Kiitti. Oli kivaa. Kyllähän meidän pitää nyt päivittää nämä tärkeimmät. Niin kuin esimerkiksi se, että minne ihmeeseen sä katosit eilen. Mä nyt vaan väsähdin totaalisesti. Petturi. Sori, kun mun kisakunto on jo yhtä kova kuin sun. No, mitäs muut? Tapahtuuks mitään mielenkiintoista? Ei oikeastaan mitään. Ihan perusbileet. Sama. Vitsi, et kuulostaa muuten ankealta. No mut hei, ei mitään hätää. Onneksi mulla oli sentään ihan törkeän siisti ilta ja yö. Mä en oikeastaan edes varma, kenen bileet ne oli, mutta mä tapasin siellä ihan tosi siistejä tyyppejä. Ja jotain DJ:tä ja ne kaikki tipahti ennen mua.